Hyvää iltapäivää. Jarmo Mäkinen, ihon erikoistutkija. Varmaan siellä langolla kaikki tuntee, mutta että ei sillä tarvitse tässä nyt lähteä elämäuraa esittelemään, mutta tota, jos tämä kaveri onkin tuttu, niin tämän päivän aihe, niin voi sanoa, että ei tästä ei ole ottanut vielä selvää. Eli tänään olisi tarkoitus pohtia tätä hyvinvointia todella niin kuin vaavata, että mulla ei ole tuohon mitään vastauksia siihen, että mitä hyvinvointi tarkoittaa huippu-urheilussa muuta kuin se, että se voi tarkoittaa ihan mitä vaan melkein. Että suorastaan päinvastaisia asioita, sen on niin kuin huomannut. Ja tota, tässä tulee jonkun verran vanhoja asioita, kun tässä on jo sellainen toista vuotta ainakin. Sillä on aina aikaa jotain miettinyt tätä ja pitänytkin jotain esitelmää tähän liittyen. Tässä niin kuin, vähän niin kuin on sellaista koonnut aika vapaamuotoisesti sitä tavaraa ja vähän päivittänyt sitä ajattelua, omaa ajattelua siinä, että missä mennä ja sitä ennen kaikkea, että mitä me voitaisiin tehdä täällä kihussa tämän hyvinvoinnin eteen, mitä se sitten tarkoittaakin. Mutta ihan lyhyesti vastaan tuohon, että miten hyvinvointi liittyy huippu-urheiluun ja kihuun, niin on tietenkin, no ylipäätänsä huippu-urheiluun liittyy ennen kaikkea, niin kun jos me ymmärretään tämä perinteisesti hyvinvointi ja terveys, niin tähän tällainen SPLIS-malli, joka jäsentää tavallaan kaikki huippu-urheilun eri elementit ja niin kuin osa-alueet, niin tähän liittyy erityisesti tähän urheilijan tukeen ja urheilijan niin kuin uralla ja uran jälkeen. Että me huolehditaan urheilijan hyvinvoinnista. Tällä tavalla tämä on niin tässä SPLIS-mallissakin liittyy tähän hyvinvointi, tähän pilari viitoseen. Ja tietysti monessa muussakin kohtaa se hyvinvointi on niin oleellinen, mutta tämä ehkä johdattaa meitä sitten, että miksi tässä kihussa meille tämä hyvinvointi on tärkeä asia. Sori, että tämä on englanniksi, mutta tämä on huippu-urheilun ulkoisesta arvioinnista siinä, missä on niin kuin tavallaan nämä 4-3 meidän ohjelmaa, tämä huippuvaiheen ohjelma ja sitä akatemian ohjelma ja osaamisohjelma. Ja niin kuin hyvin tiedetään, että osaamisohjelman rasti olisi ollut tässä kihulla ja sitä nyt ei ihan sieltä alusta asti ja huippu-urheilun muutoksesta ole otettu. Ja tämä urheilijoiden niin kuin asiantuntijatuki ja tällainen muu niin kuin hyvinvointiinkin liittyvät asiat, niin ehkä olisi ja kuuluu, tai siis kuuluukin tänne, että tätä osaamisohjelmaa nyt ollaan kuitenkin toteutettu ainakin vuodesta 2019, että tämä on otettu tänne, mutta pitkään oli asia vähän niin kuin keskustelun alainen, että miltä osin kihu on niin kuin vastuullinen hyvinvointitoiminnasta. Tai siis sitä osaamisohjelmasta ja siihen liittyvästä urheilijatuosta, joka liittyy sitten tuohon SPLIS-järjestelmän 5. pilariin ja sen hoitamiseen. Mutta se, että miksi mä, tämä on ollut vähän vaikeakin, niin olen huomannut, että kun olen puhunut hyvinvoinnista, niin on oikeastaan pariltakin suunnalta välillä vihamielisesti jopa hyökästy ja kyseenalaistettu, että tästä että tämä on vähän kyseenalaista, tämä hyvinvointi, tämä suurpuudella tai siitä puhuminen. Ja mä käsittelen nyt tätä kahdesta näkökulmasta, että yhtäältä niitä asioita ihmisten mielikuvissa herättää niin kuin ristiriitaisia tunteita on se, nämä eettiset ongelmat, joista tällä hetkellä puhutaan huippu-urheilussa ja niistä mielikuvista, mitä ihmisillä on urheilijoiden elämästä. Ja toinen on sitten tämä ehkä siitä, mistä mä puhun erikseen, on se niin kuin urheilun menneisyys. Ja tavallaan se urheilun sisäinen logiikka ja niistä ne mielikuvat. Mutta tämä on ehkä enemmän tätä päivää. Aloitan tästä ihan siitä niin kuin ajankohtaisuudesta, että tämän on siellä tuossa Rovaniemen kaksoisuraseminaarissakin esitin tämän asian, että meillä tämä asia, että huippu-urheilun kehittäminen tai huippu-urheilu aiheuttaa niin kuin
urheilijoihin kohdistuvaa fyysistä väkivaltaa ja moraalista häirintää. Tämä asia on lopulta aika tuoree meillä. Et kun tässä on vuonna 2016 tehty väestökysely, niin se osoittaa selkeästi, miten niin kuin meillä tämä asia oli aika vähäisesti tiedostettu, kun taas näkyy, että noissa vertailumaissa, mitä tässä tutkimussa oli, niin ihmisillä oli ehkä huomattavasti, en tiedä onko realistisempi, tai, mutta kuitenkin näkökulma oli selkeästi niin kuin erilainen meihin verrattuna, että voidaan nyt sanoa, että me oltiin tuossa jälkijunassa siinä mielessä, että kun 2 vuotta myöhemmin tämä sama kysely toistettiin, niin tämä osuus oli noussut 16% 2018, ja ihan ei ole varmaan paljon me pieleen, jos väittäisi, että tuossa vuoden 20 jälkeen niin kun näitä, tämä käsitys on varmaan tuossa samalla reilu 20% paikkeilla, mitä näissä vertailumaissakin, että tavallaan meillä on niin kuin yhtäkkiä tullut niin paljon tätä keskustelua näistä erilaisista keisseistä, joissa on tätä väkivalta- ja moraalista häirintä tapahtunut, että tämä on vaikuttanut niin kuin siihen huippu-urheilun julkisuuskuvaan ja väestön käsityksiin. Ja tämä on niin kuin yksi suunta, mistä helposti tulee sellaisia niin kuin väitteitä, että miten se teidän hyvinvointi oikeastaan niin kuin tarkoittaa, kun tällaista tapahtuu. Toisaaltahan me voidaan just nähdä, että no just tämän takia meidän pitää tähän hyvinvointiin panostaa entistä enemmän. No, tässä on vielä vähän uudempi. 2021, mikä on kanssa useissa maassa, no, niin tämä koskee Suomea, niin kieltämättä niin tämä näyttää just siltä, että kun huippu-urheilusta katsotaan niitä asioita, mistä väestö niin on tosi samaa mieltä. Ne on aina jotain, että huippu-urheilu tekee meidät ylpeiksi ja on tosi hienoa, että me kansakuntana saavutetaan jotain tai se antaa hyviä fiiliksiä. Mutta se mielikuva on niin kuin negatiivinen, että sitten kun katsotaan sitä niin kuin toista päätä, että on se, että tavallaan tämä urheilijoiden elämänlaatu kärsii tästä urheilusta. Että tämä on niin kuin väestön mielikuva, tämä ei välttämättä niin kuin totta, mutta tämä on niin kuin heijastuu tänne edelleen näkyy vähän niin kuin samaa ilmiötä, että sellainen niin kuin urheilijoiden satsaaminen huippu-urheiluun varmistaa sen, että huippu-urheilijat on ehkä enemmän huippu-uransa jälkeen onnettomia kuin onnellisia. Ja sitten nimenomaan tämä, että urheilija altistaa huippu-urheilijat eettisesti ja moraalista rajat ylittävälle käyttäytymiselle. Niin tavallaan tulee sellainen vaikutelma, että niin kuin huippu-urheilijat on se, joka maksaa tässä jollain tapaa kovaa hintaa. Edelleen niin kuin tämä on tietenkin taas myös yksi hyvä motivaatio sille, miksi meidän pitäisi tähän hyvinvointiin entistä enemmän kiinnittää huomiota. Noin. Mutta nämä on väestön mielipiteitä ja mielikuvia. No, mutta sitten toisaalta mä vaan käännän tämän vähän niin kuin toistepäin, että jos me katsotaan tätä päivää ja tässä mitä näitä urheilijoita, tämä on sitten taas aina, että mistä kulmasta katsotaan, niin sitten tämä alkaakin näyttää, koska nämäkin on niin kuin väestöltä. Ja väestö niin kuin seuraa tällaisia urheilijoita kuin Vilma Murta, Iivo Niskanen, Topi Raitanen, Leopakka Tähti, jotka oli 21 kaikkein seuratumpia urheilijoita. Ja sitten katsotaan sieltä sitten, että minkälaisia piirteitä he heissä niin kuin arvostaa. Niin siellä on monenlaisia, niin kuin, tai pääasiassa tietenkin hyviä näkemyksiä siitä, että osoittavat reilua peliä, kunnioitettavat ja eettisesti ja ovat hyvässä kunnossa. Ja ehkä vielä niin kuin yleisemmin, jos katsotaan, niin kuin, mikä olisi tärkeää suomalaisten huippu-urheilun tuoda esille, niin just, että he käyttäytyvät esimerkillisesti ja elää terveellistä elämää. Niin jotenkin niin kuin sitten, mä en tiedä, että mulle ainakin niin kuin, tämä on niin kuin jotenkin näyttäytyy niin kuin ristiriitaisena, että yhtäältä niin kuin ihmiset, varmasti nämä on osaltaan, mitä he haluavat nähdä,
mutta varmasti mitä he näkeekin, että tässä on meillä ihmisiä, jotka elää ja käyttäytyy esimerkillisesti, terveellisesti, ja sitten toisaalta, kun toisesta kulmasta kysytään, niin sitten nähdään niinku niitä ongelmia ja tällaista niinku moraalisia niinku hazardeja ja muuta, että ehkä se on sitä, että huippu-urheilu, oli se mikä tahansa asia, niin se on aina niin kuin tuolla mediassa. Oli se hyvä asia, se on, voi olla tuolla mediassa, mutta ainakin jos on paha asia, se on varmasti mediassa. Ja mä ehkä johdattelen tässä sitä vaan tällä, että se, että mitä me tuodaan esille, vaikuttaa tosi paljon. Mä niin kuin tässä on niin kuin kerätty joitakin näitä niin kuin tavallaan tällaiset asiat, mitä mä toin esiin, niin ne on nostanut painetta siihen vastuulliseen toimintaan. Mutta se, mihin mä haluan nyt niin kuin kiinnittää huomiota, että tämä vaikutetaan aktiivisesti. Että mun mielestä se ei niin kuin se, että me toimitaan vastuullisesti ja me edistetään urheilijoiden hyvinvointia ja muuta, niin valitettavasti se ei riitä. Se, että vaikutetaan aktiivisesti, tarkoittaa myös sitä, että me ihan tietoisesti vaikutetaan siihen julkisuuskuvaan, mikä huippu-urheilussa on. Kyllä se niin sellainen itse on niin, että välttämättä tosiasialla ei ole välttämättä tekemistä sen julkisuuskuvan kanssa. Kyllä siihen pitää niin kuin aktiivisesti myös vaikuttaa, että ne tosiasiat pitää olla kunnossa, mutta siitä pitää myös viestiä. Ja tämä on varmaan selvä juttu, mutta sitten tämä toinen juttu, mikä on enemmän tässä urheilun sisällä ja mistä suunnasta sitten parin kertaa niin kuin tällainen huippu-urheilutoimija on sanonut sitten, että esimerkiksi yksi pitkä, usein sieltä vanhemmasta päästä, yksi keissi tulee mieleen tästä Athletes for Society-hankkeessa, siinä se tsekkiläinen olympiakomitean pitkäaikainen tutkija, varmaan hän asiantuntija oli, joka niin kuin, kun mä puhuin tästä hyvinvoinnista jotain, niin kyseenalaisesti, että absoluutti, että teillä näillä hyvinvoinnilla huippu-urheilulla ei ole mitään tekemistä keskenään, että minä kieltäisin sen hyvinvoinnista puhuminen, niin sitten siinä niin kuin, sit tullaankin vähän niin kuin toisenlaiseen saseen, vähän niin kuin vanhakantaiseen näkemykseen siinä jotenkin hyvinvoinnista yhdenlainen näkemys siitä, että se on jonkunnäköistä niin kuin löysäilyä tai laiskottelua ja sitten että tavallaan, että mitä vähemmän hyvinvointia, sitä enemmän suorituskykyä. Se on sellainen jännä. Ja en mä tiedä sitten, että tämähän tietenkin, täällä on niin kuin siis tietty ihan faktinen, sellainen tieteellinen pohja tässä näkemyksessä, että itse asiassa että toi koko suorituskyvyn mittaaminen on kehittynyt niin kuin fysiologiassa niin kuin tavallaan tämän kapasiteetin niin kuin koettelun kautta, että oikeasti, että ollaan niin kuin haettu niitä suorituskyvyn rajoja niin kuin fysiologiassa ja sitten käytännössäkin testattu niitä valmennuksen tai sovellettu valmennuksen puolella ja sitten on niin kuin tavallaan, mistä tämä Hooperman, joka on tässä yksi näitä huippu-urheilun kriitikkoja, niin sanoi, että itse asiassa että just tämä niin kuin patologinen on normaalia huippu-urheilussa se, mikä tavallaan rikkoo sen normaali. Normaalia, mikä siinä, tällainen, niin kuin, että ei varmaan ole väärin, että jos lukee tällaista kirjaa, mitä tämäkin, tämä Dietrich Harren valmennusoppi, jonka Jari Lämsän kirjahyllystä on löytänyt, ja lukee tätä, missä on ihan tosi paljon asiaa, niin kyllä tämä niin kuin kieltämättä niin kuin pitää putinsa, että ensinnäkin tuolla tuossa kirjassa niin kuin urheilija ei ole niin kuin oikeastaan ihmisenä tai subjektina olemassa ollenkaan, että ei edes silloin, kun esimerkiksi täällä puhutaan ylikunnosta,
ja ylikuntoon menemisestä ja sen aiheuttamista ongelmista, niin ne ei ole ongelmia missään mielessä urheilijalle, vaan suorituskyvylle. Se on jotenkin jännä, että tavallaan niin kuin, se oli kyllä tosi kova näkemys, mikä tuossa DDR:ssä ja muussa oli. Ja tavallaan sitten, että urheilu ei siinä mielessä yksilönä ollut. Sen sijaan tässä Dieter Harrenkin valmennusopissa on kyllä se, että miten kasvatetaan sitä urheilijasta sosiaalisen kansakunnan niin kuin kansalaista, että se oppi siellä otettu huomioon. Ja ymmärtää, että se on tuolla, se tulee sieltä historiasta paljon tämän suunnan kritiikki ja myös käsitykset siitä, että millä keinoilla sitä suorituskykyä haetaan. Ja jossain mielessä se on niin kuin vähän ristiriidassa meidän nykykäsityksen kanssa. Tässä mä voisin kyllä ottaa tuon edellisen, jos olisi esimerkiksi. Niin mä vaan tässä lyhyesti sanoin, että mä en nyt lähde erittelemään, mutta varmaan kaikki voidaan jakaa, että nykyaikainen asiantuntijatoiminta ja testaustoiminta, mittaustoiminta ei kuitenkaan. Siinä on ehkä aika lailla eri asioista kysymys, mitä tuossa Harren valmennussopissa metodit on vähän vaihtunut ja näkökulmat varmasti vaihtunut. Mutta ehkä sitten niin kuin vois kuitenkin sanoa, että tämäkin muutos tapahtui aika vastikään, että meillä niin kuin enenevissä määrin alettiin puhua hyvinvoinnista, niin on lopulta ihan muutaman vuoden juttu. Että kyllä mä niin kuin voin ihan varmasti sanoa, että ei kyllä 2015-2016 ei kauheasti puhuttu hyvinvoinnista täällä kihussalla. Että kyllä se tuli tämän asiantuntijatoiminnan laajenemiseen ja toisaalta ehkä myös osittain niin kuin niiden sen negatiivisenkin keskustelun seurauksena, että alettiin puhumaan tästä hyvinvoinnista. Ja se alkoi linkittyä toisaalta siihen julkiseen keskusteluun ja toisaalta sitten tähän asiantuntijatoiminnan laajenemiseen. Vaikka tämä asiantuntijatoiminnan laajeneminen sinällään tuli vähän niin kuin tyhjistä. Mutta tämä on siis meille edelleen aika uusi asia. Ja tosiaan tämän Akseli näyttikin tuossa omassa esityksessään silloin, miten paljon tämä asiantuntijoiden määrä on kasvanut. Mutta niin kuin yhteenvetona niin kuin tässä hyvinvoinnin puheessa on yhtäältään tämä asiantuntijatoiminnan ja vallan lisääntynyt meidän monimuostoon, että meillä on tullut psykologia, ravitsemustieteilijöitä ja muita, ei pelkästään lääkäritoiminta kyllä on sinällään vahvistunut, meillä on tullut tämä erikoistuminen tänne. Ja mikä on ehkä kuitenkin voidaan myös sanoa tuossa, että asiantuntijat eivät ole ainoastaan vierailijoita, vaan huippu-urheiluyhteisön pysyviä jäseniä. Tämä on myös niin kuin ehkä sellainen tekijä, että tavallaan tämä ammattikuntien oma etiikka tulee tänne huippu-urheilun sisälle. Niin kuin, että niin kuin mä ajattelin, että se kuitenkin ehkä ennen ollut, että se lääkäri on ottanut sen tohtorihaton pois, kun se on mennyt huippu-urheiluun ennen. Mutta nyt ehkä ei enää niin ole, vaan se tavallaan sitä etiikkaa on niin kuin täällä sisällä, huippu-urheilun sisällä. Ihan pysyvänä. No, tässä on monta asiaa, mihin voi, mutta tässä tehdään tällainen kokonaiskatsaus, niin mä myös niin kuin puhun tästä yhteiskunnan niin kuin tasolla, että mä itsehän olen yhteiskuntatieteilijä ja aina ja paljon tutkinut ja mua on opetettu siitä, että Suomi ja pohjoismaiset valtiot on hyvinvointivaltioita ja meillä on tämä welfare-käsite, että nyt puhutaan tietysti well-beingistä, mikä on vähän eri asia.
Mutta että me emme voida muuttaa tätä meidän, koska yksi suunta, mistä tätä kritiikkiä tulee, sieltä, että tavallaan tällainen pehmeä ympäristö, niin eihän tämä niin kuin kasta urheilijoita, mutta että tämä kritiikki tulee siitä tavalla, että niissä maissa, missä urheilu on niin kuin materiaalisen ja sosiaalisen niin kuin uranousun mahdollistava tekijä, niin siellä tavallaan on sitä enemmän pyrkimystä. Ehkä voi olla niin, mutta että ei me nyt voida mitenkään keinotekoisesti muuttaa tätä joillekin nuorille niin kuin sellaiseksi maaksi. Että tämä on nyt on hyvinvointivaltio ja se niin kuin on lähtökohta siitä, että meidän pitää pitää tämä huippu-urheilu jollain tapaa kiinnostavana ja hyvänä vaihtoehtona nuorille ihan tällaisena jossain muussa mielessä kuin sosiaalisen kohaamisen väylänä. Ja ehkä tuosta niin kuin tuossa alhaalla, niin tuossa just ennen kuin lähdin Ranskaan, Kaisu kanssa puhuttiin siitä, että me ollaan aika paljon mietitty nyt tätä hyvinvointia niin kuin ihan tällaisena itsenäisenä käsitteenä, mutta että pitäisi ehkä miettiä vielä enemmän sitä, että ei me nyt voida sit hylätä sitä suorituskykyä. Että kyllä tämä kihunkin, niin kun, meidän pitäisi niin kun oikeasti niin kun miettiä sitäkin, että mikä se hyvinvoinnin yhteys suorituskyky on. Että sitähän me ei olla niin kun mitään erityistä, jos me mietitään vaan sitä hyvinvointia. Me ollaan yksi niin kun muiden joukossa, mutta että onko meillä niin kun mitään teoriaa siitä, että millä tapaa se hyvinvointi on niin kun suorituskykyä kohottava tai nostava tekijä, tai millä tasolla, niin tuossa niin kuin ihan, että varmaan se on sillain, että niin kuin tietyllä tasolla tämä on niin kuin ihan triviaali kysymys, että totta kai se hyvinvointi, jos se merkitsee sitä, että ei olla sairaalta, eli se pahoinvointi on poissa, niin on suorituskykytekijä, mutta kun sitten mennään sinne ihan niin kuin hyvinvointiin, että pystytäänkö me niin kuin hyvinvointitasoa nostaa niin kuin suorituskykyä, niin se voi olla hyvin hankala kysymys. Että siinä ehkä mä näkisin, että se on selvää, että kaikki meidän niin kuin panostus niin kuin tällaiseen yleisen psyykkisen hyvinvoinnin niin kuin ylläpitämiseen siinä mielessä, että meillä on se negatiivisen niin kuin, eli sairauden poissaolon käsite, niin on tietenkin suorituskykyä parantavaa, mutta sitten niin kuin mä ajattelin, että kun usein tämä subjektiivinen hyvinvointi tai jopa suorituskyky, tai hyvinvointi ja jopa suorituskyky on osin subjektiivista, niin ei me niin kuin tavallaan ehkä kauheasti täällä pystytä siihen menemään, että miten se tavallaan se urheilija kalibroidaan siellä loppuvaiheessa, niin se on ehkä enemmän sitä niin kuin valmentajan ja urheilijan välistä niin kuin toimintaa, että sillä mä ehkä voisin havainnoida sitä, että mä tarkoitan sitä, että jos tässä niin kuin on suorituskyky ja täällä on hyvinvointi ja täällä on pahoinvointi, niin varmaan voi niin kuin olettaa, että tämä hyvinvointi on aika silloin kun on hyvä hyvinvointi, niin myös suorituskyky on aika korkealla ja se varmaan aika vähän laskee ehkä tässä, mutta sitten kun aletaan menee sairauden puolelle, niin sitten voi tämä dropata aika paljon, niin tavallaan kaikki mitä me voidaan täällä tehdä, niin on siinä mielessä niin kuin kustannustehokasta. Mutta että sitten niin kuin se taas, että miten se itse asiassa jollain yksilö, koska itsekin olen sanonut, että korkeammalla, mä en ole ainakaan korkeammalla hyvinvointitasolla kauhean suorituskykyinen. Että kyllä mä tarvin jonkun potkun. Potkun, niin kuin Lämsä nimi tietää, niin kuin perhaksi ennen kuin mä olen mitään tekemään. Niin tämähän voi vaihdella, että tämä on jotain semmoista, että joku tarvii sellaisen pienen stressin herätteen. Ja onhan se tutkittu, että kyllähän niin kuin pienet stressin päällä. Vaikka se faktisesti
ehkä voi niin kuin hetkellisesti tilapäisesti vähentääkin hyvinvointia, että hyvinvointi ja suorituskyky ei voi niin kuin pitää samana käsitteet, ne on eri asioita, että varmaan se niin kuin tietyllä tasolla ihmiset vaihtelee tässä, ja kyllähän se nyt ajattelisi, että valmentaja on se paras henkilö niin kuin sanomaan, että minkälaisia herätteitä tai minkälaista palvomista joku urheilija tarvitsee, että se pääsee korkeammalle mahdolliselle suorituskykytasolle. Joo, tämä on niinku yksi mun mielestä niinku ihan muutama ajatuksen arvoinen asia, tämän hyvinvoinnin ja suorituskyvyn välinen niinku yhteys, että ei mitään pelkästään hyvinvointi. Joo, no toi ehkä sivutetaan, mutta toinen asia, minkä mä ehkä tässä kihussa haluan nostaa esille, on se toi loppupuoli, että mikä on tämä moraalisen vastuun jakaminen yksilön ja järjestelmän kesken niin kuin riskien toteutuessa. Tämä on sitä, että tämä liittyy, koska me ollaan ruvettu nyt puhumaan hyvinvoinnista. Me ei puhuta enää vaan sairauksien poissa pitämisestä. Mutta kun me mennään sinne hyvinvoinnin puolelle, niin me ruvetaan yhä yksityiskohtaisemmin niin kuin huolehtimaan siitä sen urheilijan elämästä ja kerään dataa ja seuraa, niin se väistämättä aiheuttaa sen, että kuitenkin kun me urheillaan, niin me ollaan tietyssä niin kuin korkean riskin niin kuin ympäristössä, että mitä enemmän me tavallaan mennään sinne yksilön maailmaan ja otetaan siitä niin kuin vastuuta, sitä enemmän sitten, kun ne riskit joskus aktualisoituu, niin syytetään sitä järjestelmää, eli meitä, sen sijaan, että se yksilö kantaisi vastuun. Mä uskon, että se on ihan faktisesti näin, että siinäkin niin kuin pitäisi niin kuin ehkä vähän miettiä, että kun toisaalta niin kuin se on tietenkin sillain, että mitä tarkemmin niin kuin me seurataan urheilijaa sitä vähemmän, niin me sillä me eliminoidaan niitä riskejä, mutta samalla niin kuin me ollaan edelleen sillä vähän niin kuin isän kädellä siellä, että kun me seurataan, niin meidän pitäisi jotenkin kantaa vastuuta. Tämä näkyy, niin kuin, että jotkut urheilijat jo on näkynyt niin kuin, tavallaan niin kuin irrottaa itsensä siitä vastuusta ja syyttää urheilijaa tai jotain ympäristöä tai järjestelmää siitä, mitä on tapahtunut heidän uralla. Tämä on vaan sellainen ehkä kanssa sellainen niin kuin eettinen pohdinta, mikä on tehtävä. Et noikin on tietysti tuossa alussa, noin mikä on mainittu, että kaikkihan ei täällä asiantuntijoita ole, eikä todellakaan kaikki ammattilaisia, urheilijat ja asiantuntijat, että on. Ja terveystietojen jakaminen ja tällainen, niin kuin täällä on monenlaista seurakuntaa, niin sekään ei ole ongelmatonta. Tässä ehkä voisi olla viimeinen asia, mitä mä nyt tuon esille, mutta tämä suorituskyky, niin kun mä vilkasin sitä keskustella siitä hyvinvoinnin ja suorituskyvyn niin kuin välisestä yhteydestä, niin aika paljon tuolla niin kuin yrityspuolella ja niin kuin tavallaan työelämän puolella puhutaan nimenomaan, on ihan oma keskustelua sillä, että miten sillä työhyvinvoinnilla niin kuin ihan selkeästi niin kuin kasvatetaan sitä, että ei satsata vaan hyvinvoinnin vuoksi, vaan ihan faktisesti suorituskyvyn parantamiseen. Että tämä on niin kuin, se on ihan sellaista jotenkin jopa rehellisempää keskustelua kuin meillä. Ja sitä just mietittiin, että kyllä meidänkin pitää, ei me voida vaan sanoa, että edistetään täällä hyvinvointia, koska me halutaan olla vastuullisia. Mä ajattelin, että kyllä siihen tarinaan ehkä olisi hyvä sillä fiksusti lisätä myös se, että me edistetään hyvinvointia, koska se lisää suorituskykyä.
Ei me ehkä muut olla uskottavia. Mutta se oli, mä olin vähän yllättynyt, että siellä oli niin selkeästi tämä. Mutta sitten kerrottiin sitä vähän tuossa Kaisun kanssa pohtimaankin se, niin se ehkä meillä erottaa se, että siellähän kaikki on ammattilaisia, niin työntekijät ja tavallaan niin kuin kaikille on taattu tietyt asiat niin, ja erilaisiin sopimuksiin niin työntekijöille kuin työnantajalle, ja tämä peli on niin kuin selvä. Mutta urheilussahan meillä on näitä nuoria ja vapaaehtoisia, niin se tilanne ei ole ollenkaan selkeä. Meillä on oikein niin kuin selkeitä sopimuksia ja että mitä tehdään, että me ollaan vähän hankalassa välikädessä, jos me niin kuin vaatimalla ruvetaan vaatimaan suoritus, kun meidän pitää luottaa siihen, että se urheilijan oma motivaatio on niin kova, että meidän pikemminkin pitää hillitä sitä. Mutta tämä on varmaan myös yksi asia, joka on edelleen pohdinnan alla. Ja ihan mä niin kuin lopuksi sanon vaan, että tavallaan tämä muutos, mikä meillä on tapahtunut tässä asiantuntijatoimessa, niin tämä hallinnollinen muuta, tuossa nyt on tämä, kun näitä muutosta, tällaisen muutosteorian mukaan, niin aika selkeä tällainen hallitsematon muutos, mikä tässä tuli tässä asiantuntijatoimessa. Tämä ei ollut niin kuin ollut suunniteltu, eikä se oikeastaan liity mihinkään aikaisempaan reformiin selkeästi, että tähän tuli tämä asiantuntijatoimen rahoituksen kasvu tuli sen liikuntapoliittisen selvityksen seurauksena. Tavallaan hyvä asia, mutta ei se kauhean niin kuin suunniteltu ollut. Ja samoin kuin, että sehän meni niin kuin ihan kihun ohitte. Että se tavallaan kysymys oli jostain muusta kuin keskitetystä niin kuin järjestelmisestä niin kuin reformista. Ja tämä on niin kuin ihan selkeää jo tässä vaiheessa, että käsitteellinen muutos, että perinteisesti tämä voidaan nähdä edelleen tässä urheiluyhteydessä niin suorituskyvyn jatkeena tämä hyvinvointi, tai sitten se voidaan nähdä ihan itsenäisestä ammatillisesta tai eettisestä näkökulmasta, että tämä keskustelu ja tämän käsitteen tulkinta niin kuin teoriassa käytännössä varmasti jatkuisi. Mutta tässä oli tällainen keskiviikkoinen aleneva katsaus hyvinvointiin. Palataan siihen sitten, kun meidän ajatukset kirkastuu seuraavan kerran, jos kirkastuu. Kiitos.